Tervepä terve täältä järveltä. Nyt on komia keli. Taitaa olla kesäkuun 27. päivä. Eli kesäkuun loppua mennään. Mulla on pari vaappua vedossa tossa. Tossa, mutta mennään itse asiassa. Mennään verkoon. Laitetaan verkot pyyntiin. Pari tupla pitkää, 5-5 millistä. Vähän sellaista ruokakoon kalaa, jos saat. Mutta uistellaan mennessä ja nakataan verkot järveen ja huomenna sitten katsellaan, mitä järvi antaa. Nakataanpa noin verkot järveen. Kajun puutteessa niin kokeillaan syvyys tuollaisella painouistimella. Laitetaan taas verkot sinne syvän rinteeseen. Se 9-8 metriä saisi olla syvässä päässä ja ihan joku 3 metriä sillä matalassa päässä. Kaksi tuplaverkkoa 55 millin solmun välillä ja 3 metriä korkeita. Niillä mennään. Mutta viritellään. Verkot pyyntiin. Sinnehän se verkko pikkuhiljaa menee. Itse laitan aika kireelle verkot, niin saa sitä estettyä sen pienen kalan sotkeutumasta verkkoon, että 55 milliseen jää sitten 700 grammaa suuremmat ahvenet. Ja alle kiloiset kuhat taitaa mennä kanssa läpi siitä. Siitä niin saa vähän sitä ruokakoon kalaa sitten paremmin. Ja silmäkoolla voi sitten rajoittaa sitä pienen kalan tuloa, varsinkin pienen kuhan. Mut nätti keli on kyllä ihan mahtava. Vähän liian tyyntä verkonlaskuun näin yksikseen puikkarilta, mutta eipähän tässä ole mitään kiirettä. Valuttelee hiljakseen, soutelee eteenpäin ja nakkaa verkkoa järveen. Toi ensimmäinen pää lähti 3 metristä, että se on nyt sitten syvempää tonne suuntaan, että katsotaan nyt miten pitkälle menee, mutta toivottavasti ainakin 7-8 metriä menisi. Mä kävin tuossa uistelemassa tuolla toisella puolelle järveä tuossa ihan aika rantamatalasta. Sieltä tuli pieniä kuhia ja pari sellaista ihan ruokakoon kuhaakin, mittakuhaa, mutta pieniä kuhia tuli paljon, mutta ei laiteta sinne verkkoja, laitetaan ihan toisaalle. Sinne meni. Kokeillaan vielä syvyys. Tästä päästä. Tämä syvän pääty meni sellaiseen, olisiko jopa 10 metriin. Ja matala pääty 3 metriin. Et ainakin rinteessä on ja syvään riittää. Kesän lämpimällähän on saanut kyllä isoja ahvenia tuosta ihan 3 metrin syvyydestä. Et ne iso ahven ui sellaisessa ihan mukavassakin parvessa ihan päivälläkin. Et silloin jos laittaa matalaa isolle ahvenelle, niin se täytyy aamulla, päivällä ja illalla käydä verkot katsomassa, muuten se kala kuolee sinne. Ja nyt on syvässä. Ja vähän matalaan. Toinen pää ja katsellaan sitten
huomenna, mitä tästä tulee. Keli oli ainakin komia ja mukavaa. Mutta jatketaan kohta noston merkeissä. Joo, lähdetään katsoa verkot. Verkot, ne on yön yli ollut pyynnissä. On jo sellainen puolen päivän nurkilla. Mulla on vaaput vedossa tässä samalla. Pyörähdetään tuossa vielä kuhapaikalla, katsotaan tuleeko sieltä mitään. Mutta verkoille mennään. Nyt on hyvä kokoinen kalakin. Taitaa olla kuha. Aika painava. Tää on kyllä pirteitä kaloja tässä järjessä. Voi olla pienikin. Tuntuu vaan isolta. Tulihan se sieltä, vaikka ei ihan oikein oppisesti. En tiedä, voi olla mittakalakin, mutta päästetään takaisin. Kun verkoillehan me ollaan menossa. Mutta jos ei verkoista tule mitään, niin tullaan tähän nostelemaan kuhia virvelillä. Joo, mutta jatketaan matkaa kohti verkkopaikkaa. Joo, nyt siellä on taas kala. Ei me verkoilla tainta päästäkään. Me ainakin tiedetään, mistä saadaan kalaa, jos ei verkoissa ole mitään. Kuhahan se on tämäkin vissi. Kuhahan se. Pieni kuha. Taitaa olla jopa alamitan täyttävä. Tällaisia kuhiahan ei 55 milliseen verkkoon jää. Eli nää saa olla rauhassa. Mutta semmonen. Jatketaanpa matkaa kohti verkkoja. Ei me verkoille päästäkään tänään. Ainakaan jos on vaaput vedossa. Tää tuntuu ihan hyvältä taas, mutta nää on aika pirteitä kaloja. Sellainen ehkä just. Alamittakala.
Joo, verkoille päästiin. Tässä oli sellainen 1,5 kilometrin soutupätkä. Vedin sellaisia pieniä vaappuja tullessani. 3 suht pientä kuhaa ja 1 pieni hauki tuli. Tuli, että tuosta matalasta 3 metristä keskipäivällä. Niin siitä kyllä toi ainakin pieni kuha syö näin kirkkaalla auringonpaisteellakin. Mutta katsotaan, onko tässä verkoissa vähän syvemmässä vedessä, niin onko siellä mitään. Nyt sieltä tulee joku. Ahven. Ja kuha. Sellainen oikein nätti kala. Kuha. Iloinen kuha. Siinä on kuollut aika pieni kuha. Toin se ihan mittakala kuitenkin. Siellä tulee ahven. On sellaista kalantulon tykitystä vissiin, että GoPro käy kuumana koko ajan. Sammahtelee koko ajan. Sieltä olisi tulossa taas nätti ahven. Sitten on pieni ahven ja iso ahven on kuollut.
Joo, siellä on seuraavat kalat tulossa. Ahvenia. Yllättävän pieniäkin ahvenia on nyt tullut tuohon matkaan, että onko ne sitten kuitenkin aika löysällä ollut noin verkot vai... Toi nyt on hyvän kokoinen, se on ne 700 grammanen, mutta toi menee lokeille. Kyllä ne lokit tietää, missä on kalapaikka. Menkää vaan hakemaan. Siellä taitaa tulla lisää komia 700 gramman ahvenia. Vielä isompi. Tää on jo melkein kilonen. Mutta on kuollut. Mut paistetaan ainakin koirille. Ne kyllä osaa arvosta. Tää hyvin tulee kala. Kamera vaan ei pysy käynnissä, niin menee tää kuvaaminen vähän hankalaksi. Mutta ensimmäistä verkkoa vielä viedään ja ainakin varmaan 10 kalaa tullut. Ja hyvä. Hyvä saalis tulee tänään kyllä, se on ihan selvä. Tää toinen verkko on ollut ihan tyhjä. Jos matalassa päässä, niin ja nyt tulee joku. Ihan tässä toisessa päässä. Tänään oli tän verkon ainoat kalat. Eli erittäin syvässä on kyllä kala. Tää on liian lämmintä vettä, et ne etsii nähtävästi kylmempää vettä. Ihan nätti ahven tämäkin. Siellä oli vielä pieni. Tällaisia kaloja täältä tulee. Joo, ihan hyvä kalareissu. Kalaa tuli ensimmäisessä verkossa oli kaikki, eli syvässä. Sieltä 10 varmaan 7-6 metriä, siinä oli kaikki ja matalassa. Päässä ei ollut kuin, eli toisessa verkossa ei ollut kuin yksi ahven. Ja sitten ihan pieni, kaksi ihan pientä ahventa. Joo, mutta tommonen saavillinen kala. Ja komeita körmiä. Osa on kuollut, mutta ihan hyvässä hapessa ja paistetaan koirille. Joo, mutta tämmönen reissu. Opetellaan ennen kuin GoPro ylikuumenee. Eli kokeillaan varmasti uistelua ja jikausta vielä tällä järvellä. Ja sitten viikon päästä pääsee jo Saimaalle verkottaa, että sieltä tulee varmaan ehkä sitten jossain vaiheessa verkkovideota. Mutta nyt se on täältä Pikkujärveltä. Heipat! Ja seuraavaan reissuun. Se on. Morjes!